Mä ennen aina kuljin kadulla, kuluneella rähjähatulla. Mua herraksi ei tiennyt kukaan, eikä paljon huomattukaan, tuttavatkin mua vierosi. Mä lopulta jo vallan harmistuin, ja päätös lujaa mulla varmistui. Aattelinpa yhden kerran itsestäni tehdä herran, sitä varten läksin Narinkkaan. Yksi juutalainen mulle sieltä huus, tulkatinne osta hattuus. Time knalli hyvin passa, eikä tarvis paljon hassattemme, koska bara markka kuus. No knallin tuosta päähän pänttäsin, ja vanhan rähjän maahan ränttäsin. 6 markkaa heti annoin, sillä juutalainen vannoi, nyt te näyttää oikein fiini mies. Mä Espikselle sitten astelin, ja knalliani usein katselin. Ja ihme kuinka joka puolella tervehdittiin siellä tuolla, neitosetkin mulle niiasi. Ja posikat ne sanoo se on jemt, tuo herra lienee itse president. Ennen olin paljas nolla, nyt en tiennyt kuinka olla, pystypäisnä kuljin viheltäin. Mua velkamiehet ennen painosti, nyt kumarsi ne mulle kainosti. Ja kysyvät, jos tarvis oisi, lisää kyllä saada voisi, 100 mä tuosta vippasin. Vaik typerä ja tyhjä mulla on pää, niin tyhmyyteni peittää hattu tää. Vaik en osaa iitä ännää, enkä pyöritellä pännää, herraksi nyt mua luulla vois.